Hei kaikki musan ja laatulevyjen ystävät, tässä tulee kotimaiset suosikkilevyt. Näillä tunnelma nostetaan takulla kattoon. Rannilan Tiilikainen. Kevyt käsitellä, mutta täyttä heviä. Kestolistalla vuosia ja tahti sen kun paranee. Ja käy katteeksi. Ja sitten kestolevyjen aatelia. Verhon eliitti, muotovalio, kunnon vesiura ja tiivistä pitoa. Ja sitten pyörähtää Mäkelän yliveto Tiiliska. Taatusti liveä, terästä ja kiveä. Beckmanin rautaisesta lähtee luja sauna. Ennen oli kova salaton Tomi Stiili, nyt on tää terästiili. Näin. 1, 2, 3, 4. Kuumaa kamaa, kunnolla kuumasinkilyt, varsinaisia pitkäsoittolevyjä, koko Lappeen mittaisia. Terästiili, Tiiliska, Eliitti ja Tiilikainen. Parhaita rakentamisen ja peruskorjauksen. Ja pitävät pintansa. Onhan kaikkien taustalla Rautaruukin värivalmis, jolla on 10 vuoden takuu. Hei, käy levyliikkeessä Rautakaupassa kuuntelemassa lisää. Ruukin teräskatot löydät osoitteesta ruukkikoti.fi.